No niin, morjesta ja hyvää pääsiäistä täältä Pyhtäältä. Vuokrasin Airbnb kautta mökin pääsiäiseksi ja tarkoitus on tehdä jäätävät grillisetit ja muutama videokin tulee teille siitä. Mä oon taas saanut Everdurelta lisää grillejä, mutta grilleistä lisää myöhemmin. Tuossa kauppareissulla huomasin ja itse asiassa joku teistäkin on aiemmin mulle maininnut siitä, että mun pitäisi maistaa keijo-olutta. No nyt S-Marketissa käydessä niin huomasin, että siellä oli hyllyssä keijo. Ja miksi tää Alekokki on täällä? On sen takia, että mä huomasin keijon etiketissä, että tää on valmistettu Alekokin tehtaalla Tartossa Virossa. Eli nyt ei pelkästään siis katsota, että onko keijo hyvää bissee, vaan katsotaan, että onko keijo Alekok bissee. Toivottavasti näin ei ole. Tarina keijollahan on yllättävän mielenkiintoinen. Kontulassa jotain spukeja, tai tuskin mitään spukeja, vaan hyvästä alueesta pitäviä ihmisiä, ketkä mielellään tykkää repiä niin sanotusti normaalia kaljaa, kehitti tällaisen juotavan laagerin nimeltä Keijo. Keijo tulee tosiaan tuolle Viron puolelta. Siinä ei mitään väärää. Mä ymmärrän, että Suomen lainsäädäntö ja kaikki voi kannustaa ja joissain tilanteissa jopa pakottaa vähän niin kuin menemään tuonne Viron puolelle. Mutta idea on lähtenyt siitä liikkeelle, että turha hifistely pois ja bisse juodaan bissenä. Ja niin kuin nimikin sanoo, on tämä juotava laager. Ja nyt me otetaan siitä selvää, kuinka juotava laager se on. Ja näillähän on siis kaksi eri versioa, on 0% ja sitten tämmönen 4.6. Ja nyt Alekokistahan on vaikka kuinka monta eri versioa, mutta mä otin tämän premiumin, mikä on 4.5, niin se on potkultaan lähes sama keijoon nähden. Mut nyt kaadetaan oluet lasiin. Tänään me ei tullut arvostella, että alkoholitonta ollenkaan, koska tää on vertailuvideo. Ja sitten nautitaan meidän keijosta. Eli Alekok. Hyvin tämmönen kullan keltainen, hyvin vaalea laagerväri. Ihan hienon näköinen olut. Ja keijo. Keijolle lisäpointsit siitä, että nää on tehnyt tämmösen, tai no, tää on vähän vittumainen, mutta lisäpointsit kuitenkin tosta hygienisyydestä. Eli tommonen pieni folio tässä päällä. Keijo. Onko vaaleampi väri? Vai onko täysin sama väri? Nyt näyttää kyllä hyvin identtiseltä. Aivan täysin sama väri. Ei, näissä ei mitään eroa. Tai jos on, niin minä en ainakaan pysty sitä missään nimessä huomaamaan. Kuplatkin näyttää aivan täysin samalta. Aivan samanlainen vaahtopää. Nyt näyttää todellakin tässä vaiheessa siltä, että oluet olisivat täysin identtiset, mutta otetaan hajutesti. Alekok. Kohtalainen mallas. Tuommoinen alekokkimainen tuoksu tässä on, siis sen kyllä tunnistaa. Keijo. Hyvin samantyylinen. Ei ehkä ihan niin maltainen. Olisiko keijossa pikkasen vähemmän mallas pohjaa? Hyvin samantyylinen. Jostain syystä Alekokissa mä saan vahvemman maltaan tuoksun, mutta ihan samanlainen tuoksu. No, se on tosi vaikea sanoa mistä se johtuu, mutta miedompi tuoksu on keijossa. En tiedä. Nyt taas tuoksuu ihan samalta. Nyt se tuoksuu ihan samalta. Musta tuntuu, että mun makuaisti on, tai hajuaisti on mennyt ihan sekaisin näistä. Sanoisin, että näkö, haju, ollaan todella lähellä samaa olutta. Otetaan maistiaine. Aloitetaan taas vaikka keijosta, koska se on uusi. Mä en hirveästi Alekokkia juonut viime aikoina, mutta muistan tän maun. Siis tää maistuu Alekokille. Mä pääskän hakemaan lasin vettä ja sit maistetaan Alekokkia. Huuhdotaan vähän vedellä, että maistetaan muutakin. Sit Alekok. Hyvin samanlainen. Hyvin. Samanlainen. Siis tää on sama bisse. Tää salettiin sama bisse. Siis mä en erota näissä mitään eroa. Ois todella mukava kuulla joltain, kenellä olisi jotain faktaa näistä. Omasta mielestä ihan sama bisse. Täysin sama olut. Eli joo, verdiktinä sen verran, että ihan sama olut, mutta onko se hyvä vai huono asia? No,
ihan ok, tämmönen dokausbissehän tää alekokki on. Ei missään nimessä mitään craftia, niinku ei haettukaan. Tommonen tosi mieto, hyvä kuuman kelin janojuoma. Ja Keijo on nyt sit valitettavasti ihan samanlainen. Ja miksi valitettavasti? On sen takia, että se on ihan hiukka kalliimpi kuin Alekokin vastaava. Jos se on samaa kamaa, niin tosta etiketistä ei ehkä kanta maksaa sitä erotusta. Ja sit taas toisaalta Kontula oluttehtaalta olisi odottanut ehkä pikkasen jotain omalaatusta. Hyviä dokoittavia bissejä pystyy kyllä tekemään pienellä twistilläkin, että en osaa sanoa, onko tää täys kopio, mutta siltä se ainakin omaan suuhun maistuu. Joka tapauksessa markkinoinnin puolesta tää on mun mielestä ihan siisti tää tölkki. Nimi on hyvin tämmönen omaperäinen ja suomalainen. Kontula oluttehdas ideana on siisti. Jos mietitte seuraavaa olutta, niin tehkää joku pilstyylinen, vähän pilsner urguelimainen. Menkää vaikka sinne Tsekin tehtaalle tekemään hyvää bisseä. Lupaan, että se lähtee mukaan ostoskassiin. Tää valitettavasti jää ehkä seuraavan kerran ostamatta. Mut jännä nähdä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Toivottavasti hyvää bisseä, eikä ihan täyttä kopioa. Nyt mä oikeesti toivon, että joku ottaa muhun yhteyttä ja kertoo, onko nää sama olut. Ei muuta kuin upeata pääsiäistä. Kohta alkaa jäätävien grillausvideoiden kuvaukset. Seuraavaan jaksoon. Adios! Oikeesti sokkotestissä. Tästä olisi helvetin hyvä tehdä joku sokkotesti. Totta kai tässä menee vähän maut sekaisin, kun samalla suulla maistelee näitä molempia oluita vuoron perää. Mallassa on ihan taatusti sama, mutta me tuskin saadaan nyt selvyyttä tähän ja maistuu samalta. Hei hei.